Moikka! Mä jarruttelin tässä juoksulenkin välissä ja on metsälenkillä. Kokeillaan kuvata tälleen vähän kävellessä samalla ja ehkä joku marjakin löytyy matkalla. Ajatus oli kertoa tai jutella tämmöisestä käsitteestä kuin demokratia, lähidemokratia ja omalta kannalta Android-sovellukset. Miten ne liittyy näihin teemoihin. Ja myöskin tämmöinen ajatus tuli vastaan tuossa yhdessä kirjassa kuin plussasummapeli. Ja toisaalta nollasummapeli ja miinussummapeli. Ja tosiaan nämä on sillä tavalla kytkeytyneenä toisiinsa, että plussasummapeli on tavallaan tilanne, jossa molemmat osapuolet voittavat. Ja tulee yhteinen hyvä ajatus mukaan. Eli jos kaupankäynnistä puhutaan, niin molemmat voittaa. Molemmat hyötyy, kun saadaan kauppaa aikaiseksi. Toinen ei tarvitse jotain tavaraa tai palvelua, toinen saa hyötyä siitä ja toinen saa rahaa. Tai moni muu asia on, että molemmat hyötyy. Ja puolukoita. Mustikoita tässä välissä. Ja tosiaan sitten on nollasummapeli, että tavallaan kun kaupassa tingitään tai yhteiskunnassa joku asia ei toimikaan ihan, että tavallaan toinen häviää, toinen voittaa, niin se summa on sitten 0. Ja sitten kun molemmat häviää, miinussummapeli. Eli on vähän tämmöisiä peliteoreettisia tilanteita myös, että taloustieteessä puhutaan semmoisesta teoriasta kuin peliteoria, että molemmat häviää. Ja miten se sitten liittyy lähidemokratiaan, niin lähidemokratia on sitten taas, että kun alueen asukkaat saa tietoa paremmin päätöksenteosta, tuntuu, että pystyy vaikuttamaan päätöksiin, niin kaikki hyötyy, kun päätöksentekijät ja myös alueen asukkaat tuntee itse hyötyvänsä tilanteessa päätöksistä. Mutta jos viestintä ei kuljekaan kunnolla ja alueen asukkaat tuntuvat, että nyt jotain jää kertomatta tai jotain muuta, he häviävät tilanteessa, niin tulee tämmöinen nollasummapeli. Ja sehän ei ole sitten pitkällä ajalla hyvä, että alueen asukkaat ei tunne vaikuttavan politiikkaan tai yleisesti päätöksentekoon. No, miten tämä liittyy koko aiheeseen? Demokratia, lähidemokratia ja Android-sovellukset. Eli omalta kantilta, tai hyttysiä on mukana, on se, että
aloin tuossa keväällä, kun oli kuntavaalit, niin itsekin olin kunnallisvaaliehdokkaana ja miettimään, että miten voisi lähidemokratiaa kehittää uusilla tekniikoilla ja tavallaan miten voisi osallistaa paremmin yli nettisivujen koukeroitten, niin näillä laitteilla, mitä ihmisillä on kädessä, niin kuin mulla nyt, että applikaationa tätä ajatusta. Ja aloin kehittämään tekoälyn avustuksella, mutta olen tietysti opiskellut muutenkin ohjelmien tekemistä, niin tämmöistä Android-ohjelmatuotantoa, sovelluskehitystä. Tein tosiaan alustavan demon sovelluksesta. Asun Laukaassa, niin työnimellä Laukaa Live. Ja siinä on ajatuksena, että tiedotteet, alueen tapahtumat, päätöksenteon dokumentit on helposti löydettävissä, helposti saatavilla applikaation kautta. Ei pelkästään nettisivuna, vaan siellä valikoissa suoraan. Mutta siellä on myös palautekanava. Sitten on tämmöiset hätätiedotteet sen applikaation kautta. Ja palvelukartta alueen yritysten näkyvyyden kehittämiseksi. Ja se on kaikki siinä samassa applikaatiossa. Tässä ajatuksena tavallaan taustalla oli koko ajan se lähidemokratian kehittäminen. Nyt mä etin tavallaan siihen apuvoimia markkinointiin ja yhteistyöhön, että sais sen idean eteenpäin, tai jos joku tätä ohjelmaa katsoo, niin ihan vapaasti voi myös pölliä ideaa, eli tehdä samanlaisia paremmin. Mutta niitä taitaa ollakin jotain olemassa, mutta niin kaiken kattavaa ei välttämättä heti löydy. Ja mulla se on niin siinä mielessä toimintakuntoisena, että semmoista viilausta vaille, markkinointia vaille se olisi käyttökunnossa. Näin niin kuin pienenä mainoksena tässä samalla, mutta niin kuin yleisesti mä ihan tämän bloginkin kautta tai videoblogiin, mikä tää on kanava kautta, niin tietysti haen omalla tavallaan sitä alueiden kehittymistä ja osaamisen kehittämistä ja niin edespäin, että yhteistyössä on voimaa, tavallaan plussasumma peliä suosittelen kehitettävä joka puolella. Että päästään niinku parempaan lopputulokseen eikä niinkään syödä toisen kakkua välttämättä, vaan yhdessä saadaankin parempi lopputulos kokonaisuuden kannalta. Ja se on se, jos tähän linkittää vaikka tähän YouTubeen, niin peliteorian ideaa, niin se paras loppusumma, kokonaissumma tulee sieltä niin kuin yhteistyön kautta. Ja ehkä se tässä on se kantava idea itselläkin. Näin, mutta täällä on niin hyviä marjoja, että mä en enää tässä
jatka muuta kuin syömistä. Palataan.